pelaamisen projektin sisällä. No sitten nämä embargoajat, eli näiden julkaisujen niin kuin viivästyttäminen, niin koska tallettaminen on pakollista näihin tieteellisiin julkaisuihin ja erittäin toivottavaa myöskin näihin tutkimusdataan. Ja sen jälkeen sitten tulee tämä avaamisvaihe. Ja Tekesin rahoitusehdoissa ei ole otettu tähän kantaa, vaan me kansallisia ja sitten tutkimusorganisaatioiden omia käytäntöjä kunnioitetaan. Ja sitten horisonttiohjelmassa sitten taas niin nämä rinnakkaistallennetut artikkelit on julkaistava yleisölle 6 kuukaudessa. Ja sitten nämä yhteiskunnallis-humanistiset tieteet, niin niissä voidaan viivästyttää sitä 12 kuukauteen. Mutta tämä on siis, jos mennään green vihreää tietä pitkin, niin tosiaan se on sitten 6 kuukautta ja nämä tulee sieltä ehdoista. No sitten vielä kustannuksista. Siihenkin tässä jossain esityksessä jo vähän palattiin, mutta ihan vielä selkeyttäisin sitä. Ilonakin sanoi siitä aamupäivällä, että nämä on hyväksyttäviä kustannuksia. Kyllä näin. Meillä hyväksytään nämä julkaisu-, levittämis- ja suojauskustannukset, kunhan ne on mukana siellä tavallaan suunnitelmissa, kustannusarviossa ja tapahtuvat projektin aikana. Meillä ei ole rahoitusta tarjota, niin kuin ei koko Suomessakaan ole, että näihin julkaisuihin projektien jälkeen, jos on projektin toimi projektissa, niin silloin se on meiltä korvattavaa. Ja sama on horisontissa. Me yritettiin kovasti siellä meidän omassa NCP-ryhmässämme vakuuttaa komissiolle, komission legal unitille, että nämä projektit on niin täynnä työtä, että niitä julkaisuja ei saada riittävän hyvään kuntoon, jotta ne saataisiin sitten näille julkaisutoimistolle ja julkaisuväyliin ja muuta, että ne syntyy lähes poikkeuksetta projektin jälkeen nämä kustannukset. Ja vedottiin siihen, että se on vähän samantyyppinen projektin jälkeinen tehtävä kuin tilintarkastus. Sehän on ainut poikkeus että horisonttiprojektissa, että nämä tilintarkastukset saa tehdä projektin jälkeen ja kustannus on korvattavissa hankkeesta. Ja me yritettiin näille julkaisuille vähän samaa ja se vietiinkin jopa eteenpäin sitten, mutta se sitten tuli sieltä ihan kylmään kyytiä sitten ja sanottiin, että ei, he eivät tule tekemään tässä poikkeusta, että projektisuunnitelma on ajoitettava niin, että nämä julkaisut ehtivät projektin aikana ja kustannukset syntyvät projektin aikana. Joten horisonttiprojekteissakin on sama linja, mikä on se yleisin linja, mikä nyt sitten poikkeaa tästä englantilaisesta hienosta rahasto vai mikä maksusysteemi se on, mutta tosiaankin niin kuin horisonttiprojektissakaan nämä erilaiset kirjoittajakustannukset ja avaamisen ja julkaisun kustannukset niin ovat korvattavia vain ja ainoastaan projektikustannuksia projektin aikana. Näin, tässä oli tämä esityksen ja muutama minuutti kai on kysymyksiä, jos... Kiitoksia mainiosta ja selkeästä esityksestä. Kaikki juristit olisivat näin selkeä sanoisin, anteeksi vaan. Tässä on niin huono juristi, täällä on osa puhuttu juristista. Ei, kun nimenomaan tarkoitin, että olet. Mutta kun meillä joilla kuin on saattaa olla päivästä ja käytetyksiä ottaa. Tässä esityksessä tuli sulla esiin tämä eri mittainen embargo, siis eri tieteen alojen näille niin kuin julkaisuille, missä vaiheessa ne tulisi Open Accessin piiriin. Ja niin kun sen ei välttämättä liity niin kun juridisiin seikkoihin. Mä ihmettelin tätä, että itsekin bongasin sen vasta juuri oikeastaan tänään vastata sinne erään rahoituksen hakijalle niin kun Open Accessista. Ja mä en pysty hahmottamaan tämän niin kun taustan, että miksi eri mittainen embargo-aika eri tieteenalojen julkaisuille. Mä en tiedä, onko kenellekään tätä tietoa sitä asiaa. Mä voin siis sanoa, että siis tällä on tietysti pitkä keskustelu taustalla ja kaikki yhteiskuntatieteelliset tieteilijät eivät olekaan tyytyväisiä siihen 12 kuukauteen, eikä tietysti halua, että se olisi 3 vuotta tai jotain paljon pidempää, koska siellä koetaan, että tiede ei kuitenkaan liiku ihan samaa vauhtia kuin jossain fysiikassa tai lääketieteessä, jossa sitten julkaisuja tarvitaan jo ennen kuin ne on ilmestynyt, niin sitten se vaikuttavuus tulee sitten pitemmällä aikavälillä.
Eli siellä koetaan, että jotta sitten julkaisukannat voi suojata tätä nykyistä bisnesmallia, niin sitten pitää olla tämmöinen embargo, joka sitten takaa sen, että sitten kirjastot tai jopa yksittäistilaajat, joka tapauksessa tilaa ne lehdet ja maksaa niistä. Joo, tämä selitettiin joskus meille siellä meidän kokouksessa, että kaikille pitää kumminkin antaa mahdollisuus rahastaa siinä ennen kuin se tulee yleisesti tietoon. Mutta miksi vaan esimerkiksi nämä yhteiskunnalliset ja sosiaaliset humanistit tieteet, miksi näillä on eri, niin en mä oikein keksi siihen syytä. Niin, että ne on tämmöisiä ehkä neuvotteluvaiheessa tulevia sitten lehmänkauppoja vähän, että saadaan joku ratkaisu aikaisemmin. Ei kyllä kovin linjakasta ole todella. Musta oli kyllä kiva kuulla myös näitä, että ikään kuin että olette yrittäneet niin kuin miettiä, niin kuin, että kuinka nämä määritellään ja päätyneet siihen lopputulokseen, että on järkevämpää olla tässä vaiheessa määrittelemättä. Ja täytyy sitten luottaa ikään kuin siihen, että tieteellä kohtaiset ratkaisut ja tieteellä käytännöt ikään kuin tuovat sitten sen viisauden siihen asiaan. Ja kun se on täysin kehittyvä, kun meillä on niin kuin, Euroopasta tulee sekä suomenkielinen että englanninkielinen versio asiasta, sitten on kansalliset versiot asiasta ja sitten on tieteenalakohtaiset versiot asiasta, niin meidän tekesissä, kun me ei kumminkaan keskitytä siihen varsinaiseen tiedejulkaisuun, vaan sen hyödynnettävyyteen ja käytettävyyteen, niin ei me haluta enää tehdä yhtä lusikkaa siihen samaan soppaan. Kyllä. Tässähän on semmoinenkin ongelma, että ei sen paremmin kuin tutkimusrahoittaja kuin sen rahoituksen hakijatkaan eivät tietenkään halua myöskään, että ohjeet jatkuvasti muuttuisi. Ja jos ruvetaan yksityiskohtaisesti määrittelemään, niin se tarkoittaa aina sitten monikerrasta työtä siihen, että se on aikamoista taiteilua. Kyllä se näin on. Muuta kommenttia, kysymystä? Jos ei ole, niin mennään eteenpäin. Kiitos sinulle. Sitten tulee puhumaan Eeva Nyrövaara avoimen tieteen edistämisestä yliopistossa. 20 minuuttia. Sanoin jo tässä vaiheessa, että mä yritän oman esityksenä pistää selvästi lyhyemmäksi, että enää ole puolta tuntia puhua. Sen jälkeen ilmeisesti on ajatus, että Sari Räisänen kertoisi ihan pari sanaa vielä siitä ATV:n osaajakoulutuksesta. Ihan lopuksi. Mun nimi on Eeva Nyrövaara. Työskentelen tutkimushallinnon asiantuntijana Helsingin yliopistossa keskushallinnossa tutkimuksen toimialalla. Ja mun tehtävänä Helsingin yliopistossa on toisaalta huolehtia siitä, että meidän vasta hyväksytty tutkimusdatapolitiikka pannaan käytäntöön ja myös sitten huolehtia siitä, että kaikki avoimen tieteen ja tutkimuksen asiat tulee otettua mukaan yliopiston strategiassa ja toiminnassa tavalla tai toisella. Toki tätä tehdään, siis tämä nyt ei ole tietenkään yksin mun vastuulla Helsingin yliopiston kokoisessa organisaatiossa, ei suinkaan. Meillä tehdään siis kirjastossa, tietotekniikkakeskuksessa ja muissa eri yksiköissä tosi paljon töitä näiden asioiden eteen. Ja sen lisäksi totta kai meidän johto on sitoutunut siihen, että näitä tehdään ja jatkuvasti tehdään esimerkiksi tutkimuksesta ja opetuksesta vastaavan vararehtorin kanssa yhteistyötä näissä asioissa. Minulle annettiin otsikko Avoimen tieteen edistäminen yliopistossa, jonka hyväksyin ihan sen takia, että olen Helsingin yliopiston edustaja, eikä uskalla ihan hirveästi puhua siitä, että mitä muissa yliopistoissa strategisesti tapahtuu. Mutta kerron kohta, että minkä takia olen nyt kuitenkin tällaisen suluissa laittanut tähän otsikkoon, niin sen, että voisin puhua vähän myös siitä, että mitä avoimen tieteen edistäminen yliopistoissa Suomessa voisi olla. Eli vähän avaan kyllä sitä näkökulmaa Helsingin yliopiston ulkopuolelle. Miten yliopistot tukevat avointa tiedettä ja millaisia haasteita se yliopistoille asettaa? Tästä puhutaan. Ihan ensiksi haluan sanoa sen, että korkeakoulut tekevät tätä asiaa yhdessä. Ja me tehdään sitä tällaisen tutkimuksen tuen ja hallinnon verkoston, eli TUHAN kautta varsin aktiivisesti. Ja itse asiassa heti nyt jo tässä esitän kutsun kaikille teillekin myös
liittyä TUHA-verkostoon. Kuinka moni teistä on joskus sellaista verkostosta kuullut? Muutamia täällä on. Loistavaa. Kuinka moni teistä kuuluu TUHA-verkostoon? Muutamia. Hienoa. Seuraavan kerran, kun olen Tekesissä tai Akatemiassa puhumassa, niin seuraavan kerran sitten nousee jo useampi käsi. Eikö vaan? Loistavaa. Eli se on ihan oikeasti sellainen verkosto, joka koostuu meistä asiantuntijoista ja jonka tavoitteena on etsiä niitä yhteisiä kohtia, että missä kaikkialla me oikeastaan tuetaan tutkimusta ja mitkä on nämä uudet suuntaukset, mihin OKM meitä ohjaa ja mitä asioita pitäisi huomioida ja miten se vaikuttaa meidän käytännön työhön. Tämä on nyt tällainen vertaistuen verkosto, jolla on myös siis muita funktioita kuin vaan se, että vertaistuki istutaan kokouksissa ja puhutaan siitä, että ai kauhea, kun nyt pitäisi ottaa haltuun se avoin tiede, vaan ihan oikeasti mietitään, että miten se otetaan ja mitä me tehdään. Ja myös ollaan tarjottu sitten avoimen tieteen ja tutkimuksen hankkeelle sitä meidän osaamista, joka meillä on. Ja tätä yhteistyötä TUHAn ja ATT:n välillä on koko ajan tiivistetty. Eli ei muuta kuin mukaan siihen toimintaan, mietitään yhdessä. Se olisi ihan loistava juttu, jos siihen saataisiin se rahoittaja toimimaan yhdessä ja miettimään yhdessä näitä ratkaisuja. Etenkin tällaisessa asiassa kuin avoin tiede ja tutkimus, joka ei ole mitenkään organisaatiokohtaista eikä edes rahoittajakohtaista, niin kuin tässä on tullut ilmi. Monet puheenvuorot tässä jo tänä päivänä ja uskon, että siinä edellisessäkin koulutuksessa on tuonut esiin sen, että kulttuurimuutosta tarvitaan. Ja se kulttuurimuutos tehdään yhdessä. Korkeakoulut yhdessä eli TUHA-verkostossa siis toimii monta alatyöryhmää, joista erityisesti koordinaatioryhmässä ja aineistotyöryhmässä sit pohditaan näitä avoimen tieteen kysymyksiä. Lisäksi sitten ATT-hankkeessa toimii työryhmiä ja esimerkiksi Tuuli-projekti on selkeä esitys mun mielestä siitä, että miten korkeakoulut yhdessä, rahoittajat yhdessä ja ATT-hanke tässä toimii jatkuvasti yhdessä. Se on mun mielestä ihan sellainen huippuesimerkki siitä, että miten voidaan saada yhteistyöllä aikaan aika paljon. Eli vielä sitten se, että mun toive on se, että TUHA-verkoston ja ATT:n yhteistyö entisestään vahvistuu. Ja ennen kaikkea se, että tässä nyt tehdään kansallisesti jotain sellaista, mikä meidän pitää tehdä yhdessä. Ja siihen etsitään keinoja. Okay. Mitä sitten korkeakouluissa tehdään tai yliopistoissa tehdään, tai mitä meillä Helsingin yliopistossa on tehty? No, voidaan puhua tällaisista avoimuuden politiikoista tai strategioista tai se, että miten avoimuus huomioidaan eri tasoilla. Yliopistot voivat omaksua siis strategioita, politiikkoja, periaatteita. Ja esimerkiksi Helsingin yliopistossa on hyväksytty jo vuonna 2008 rinnakkaistallentamismandaatti. Jyrki tuossa eturivissä nyökkäs ilmeisesti siihen, että joo, muistin vuoden oikein. Ihan en rehtorin päätös numeroa muista, mutta 2008 on siis rinnakkaistallentamispäätös tai velvoite annettu Helsingin yliopistossa. Sen toteutumisesta voidaan sitten puhua erikseen, mutta se on ilmeisesti sellainen kulttuurimuutosasia, joka vaikuttaa meihin kaikkiin. Ja nyt meillä on noin puoli vuotta vanha tutkimusdatapolitiikka Helsingin yliopistossa. Eli me ollaan tällaisilla periaatteellisilla ja poliittisilla tasoilla linjattu asioita, mihin suuntaan meillä Helsingin yliopistossa pitää mennä. Ja näihin liittyy myös sitten tietty toteuttamissuunnitelmat. Ja todetaan nyt vielä sitten sellaiset terveiset tähän politiikan strategiatasolle, että laitoin Keijo Hämäläiselle, eli meidän tutkimuksesta ja opetuksesta vastaavalle vararehtorille viestin ja kysyin, että Keijo, hei, terveisiä. En minkälaisia terveisiä Keijo haluaa lähettää teille. Ja Keijon terveiset ovat siis se, että kyllä tämä asia tulee olemaan Helsingin yliopistossa seuraavalla strategiakaudella entistä vahvemmin mukana. Eli
ei pelkästään se, että meillä on jo politiikat, jotka koskee periaatteessa kahta isoa aihetta, eli dataa ja julkaisemista, vaan nyt ruvetaan katsoa sitä koko toimintakenttää ja koko tavallaan sitä kaikkia toimintatapoja lähdetään tarkastelemaan tämän avoimuuden näkökulmasta. Ja se strategian valmistelu meillä on tiiviisti käynnissä. Toki se, että me voidaan aina strategiatasolla sanoa jotain ja politiikan tasolla sanoa jotain, sit pitää ruveta viemään käytäntöön. Miten me saadaan toteutettua? Minkälaiset toteuttamissuunnitelmat meillä on? Ja siihen liittyy mun mielestä kiinteästi palvelut tutkijoille. Me voidaan sanoa oikeastaan ihan mitä tahansa politiikasta, mutta jos me ei pystytä palvelemaan sitä tutkijaa ja auttaa tutkijaa sen perustyössä, niin sillä politiikalla ei oikeastaan ole ihan hirveästi merkitystä. Tuossa linkeissä on sitten lisätietoja siitä, että miten me ollaan Tuha-verkostossa ja sitten Tuulin kautta on myös kerätty tietoja siitä, että miten eri yliopistoissa on tietyt politiikat, periaatteet ja strategiat, minkälaiset valmisteluprosessit on menossa avoimeen tieteeseen liittyen. Ja sitten Tuulista on kerätty sitä, että minkälaisia ohjeita datan hallintaan eri korkeakoulut, eri yksiköt antaa. Eli näiden linkkien kanssa pääsee. Mä luulen, että toi Tuha edellyttää Tuha-verkostoon liittymistä. Eli voi olla, että se on kirjautumistietojen takana. Et itse asiassa en olekaan varma. Pitää kokeilkaa. Käykää katsomassa, löytyykö. Nämä varmaan tulee jakoon nämä. Nämä tulee avoin tiedä sivustolla. No niin, loistavaa. Kokeilkaa ja sitten palautetta sen mukaan. Tai tietty ymmärrystä sen, että kannattaa liittyä Tuha-verkostoon. Okei. Tämä on nyt tällainen. On kuulkaa huippugraafi siinä siitä, että minkälaista näyttää, miltä eri yliopistoissa näkyy. Tämä on tällainen katsaus ja esimerkkejä. Helsingin yliopistossa ja Jyväskylän yliopistossa molemmissa on jotain linjattu rinnakkaistallentamisesta ja sitten tutkimusdatasta. Eli se on nyt täällä mun valmis kategoriassa. Tämä ei suinkaan tarkoita sitä, että Helsingin yliopistossa tai Jyväskylän yliopistossa oltaisiin nyt sillä tavalla, että no nyt on kuulkaa strategia valmiina, nytpä ei meidän tarvitse sitten enää muuta tehdä, ei suinkaan. Mutta se on niin kuin sanotaan niin, että näissä kahdessa yliopistossa on mietitty sitten vähän pidemmälle näitä asioita. Kovaa vauhtia tulee monta muuta yliopistoa perässä, joissa on käynnissä sitten strategiavalmistelut. Ja esimerkiksi Turussa ja Itä-Suomen yliopistossa on otettu tällaiset Open UTU ja Open UF-hankkeet, jossa oikeasti lähdetään miettimään se avoin tiede ja tutkimus laajemmin. Et sinänsä voisi sanoa, että sitten kun noi valmistuu, niin sitten ne menee niin kuin jonnekin superkategoriaan varmaan vielä enemmän, jos Helsingin yliopisto on siellä valmis kategoriassa. Oulussa ja Tampereen teknillisessä yliopistossa sama juttu. Ja sitten nyt käynnistyy syksyllä Tampereella. Hyvä, olen laittanut oikein. Sami Bori tässä nyökkää, kyllä, oikeat tiedot on. Ja myös sitten taideyliopistossa. Ja varmasti siis monissa muissa korkeakouluissa tätä käydään tätä keskustelua koko ajan. Okei. Ja tosissaan, näissä, tai siis ainakin meillä Helsingin yliopistossa kehitetään edelleen tätä asiaa strategiatyön osana. Okei. No mitä sitten haasteita? Nämä on siis, että mitä ollaan tehty. Mitä ollaan tehty ja mitä haasteita seuraa? No, mä käytän nyt ehkä sit vielä esimerkkinä sitä, mitä meillä Helsingin yliopistolla on tehty tutkimusdatapolitiikan kanssa. Miten se ihan käytännössä menee. Meillä on siis Helsingin yliopistossa 8-kohtainen, mä olisin tietysti teologina toivonut, että se olisi ollut 10-kohtainen ohjelista, mutta se on tosissaan vain 8-kohtainen. 8-kohtainen ohjelista. Se ei ole ohjelista, se on hyvin yleisellä tasolla oleva linjaus. Se alkaa siitä, että Helsingin yliopistossa opetetaan ja noudatetaan hyvää aineiston hallintatapaa. Ja jokainen yliopistoyhteisön jäsen on vastuussa hyvän aineiston hallintatavan noudattamisesta. Täällä missään ei ole kyllä sitten määritelty, että mitä se hyvä aineistonhallintatapa tarkoittaa, mutta kuten minulle on sanottu, niin
niin sitä ei välttämättä tarvitse määritellä, että kyllä se huonon aineiston hallintatavan tunnistaa. Et kyllä se tunnistetaan sitten, kun ei mennä. Mennään vähän samalla lailla, kun me puhutaan tutkimusetiikasta, niin me ei voida pelkästään puhua siitä, että tutkimusetiikka rajat on tässä, kyllä se pitää myös tavallaan tunnistaa niitä, mitkä jää sen ulkopuolelle, niin sen kautta. Ja tässä siis Helsingin yliopiston tutkimusdatapolitiikassa linjataan se, ennen kaikkea se, että minkälaisia vastuita yliopisto ottaa. Yliopisto lupaa huolehtia henkilökunnan koulutuksesta, ohjeistamisesta, neuvonnasta ja myös ylipäätään perehdyttämisestä aineiston hallintaan. Helsingin yliopisto myös lupaa tarjota tutkijoille ja tutkimusryhmille tutkimusdatainfrastruktuurin, joka käsittää datan hallintaa, käyttöä, löytyvyyttä ja jakamista koskevia työvälineitä, palveluita. Eli aika paljon luvataan. Ja aika paljon me nyt tässä aiotaan myös käyttää hyväksi sitä, että mitä ATT-hankkeen palveluissa tehdään. Eli ei ole suinkaan Helsingin yliopiston tarkoitus se, että me rakennetaan nyt kaikkea yksin. Se ei olisi edes järkevää tässä tilanteessa. Vaan tavoitteena on todellakin se, että rakennetaan kansainvälisessä yhteistyössä. Mutta mitä sitten tapahtuu? Meillä on politiikka ja me aika paljon luvataan. Toki myös velvoitetaan. Se on nyt tässä vaiheessa meillä on priorisoitavallaan tiettyjä toimenpiteitä Helsingin yliopistossa jaettu oikeastaan niin kuin kuuteen isompaan kategoriaan, joita nyt tämän lukuvuoden aikana ennen kaikkea selvitetään. Näistä